Tässä tulee nyt mun ihka ensimmäinen YouTube-video ja voin sanoa, mua jännittää tosi paljon ja mä oon haaveillut tästä tosi pitkään. Mä oon aina halunnut aloittaa YouTuben tekemisen, mutta en tiedä miksi mä oon sitä sitten lähtenyt tekemään. Ehkä en oo uskaltanut, mutta nyt ainakin löytyy rohkeutta. Mä en tiedä miten tässä tää mikrofoni kuuluuko yhtään, saako mitään selvää, mutta tarkoitus olisi ostaa, jos mä nyt innostun näistä YouTube-videoiden tekemisestä, niin ostan sitten mikrofonin, että kuuluu mun ääni teille. Mä kokeilin äsken kuvata silleen takakameralla, mutta siitä ei oikein tullut yhtään mitään, en tiedä miksi, tai siis ei tuntunut luontevalta, mutta nyt kun mulla on tää etukamera, niin ja tavallaan näkee itsensä. Tuo kuulosti paljon, mutta siis että näkee itsensä, että missä on ja näin, niin on vähän luontevampaa. Pitäisi vielä katsoa tuonne kameraan. Mutta ajallaan sekin. Mä tuottattiin, että tänään rustaan mukaan. Lähden käymään rustassa Miran kanssa. Laitetaan mun hiukset vielä. Ne on siis nyt kuivunut. Kävin suihkussa niin kuin moni muukin ihminen. Vitsi, siis ei tästä, en mä tiedä mistä mä puhun tässä. Mutta joo. Antakaa armoa, tää on mun ensimmäinen video. Pistetään sitä näin. Tän YouTube-kanavan idea siis on se, että mä haluan kuvata teille mahdollisimman realistista arkea. Ei mitään semmoista kiiltokuvaa tai kaunisteltua. Tai joskus siivotaan yhdessä, mä otan teidät mukaan siihen, että siivotaan ja järjestellään noita kaappeja. Ja mä itse tykkään siis katsoa semmoista, niin ehkä siellä on joitain muitakin samanhenkisiä, jotka tykkää kans katsoa, niin nämä videot voi olla teitä varten. Ja alkuun voin olla vähän tämmönen jäykkä näillä videoilla, mutta mä uskon, että tää kyllä luonnistuu tästä ajan kanssa ehkä. Toivon mukaan. Nyt kun varsinkin kun kesä tulee, niin tuun kuvaamaan just vlogeja. En usko, että edes mitään muuta. Mutta pidemmittä puhetta lähdetään laittamaan mun hiukset minttiin ja sit suunnataan kohti rustaa. Haetaan toki ensin Mira. Mut joo, pidemmittä puhetta nyt lähdetään laittamaan mun hiukset kuntoon. Katsotaas. Okei. Olisi pitänyt olla vähän kosteammat noiden hiusten, että olisi tullut edes jotain kiharaa, mutta nyt mennään näillä. Kiharoita ei ole enää. Ja mä siis huomasin, että en ole siis pedannut edes sänkyä tätä ensimmäistä videota varten, niin ehkä me tehdään se nyt. Noniin, se on nyt tehty nopea ja mä näytän nyt teille mun tämän päivän asun. Paitasin mä aion tällä laittaa tänään. Nyt mulla on vaan kollarit, niin vaihdetaan ne kollarit pois. En tiedä tarvisiko näin paljon panostaa, mutta tiedätkö kun välillä on semmonen fiilis, että on ihana vaan panostaa vähäsen silleen vähän niin arjan luksusta. Mutta pistetään tänään tämmöstä Pradaa. Ihanan kesäinen tuoksu. Nämä hiukset tosiaan niin ei kyllä kiharoita, ei ihan hirveästi ole, mutta nyt asu-tsekki. Ja tässäpä olisi tämän päivän asu. Eli leopardipöksyt ja nahkatrenssi. Tämmönen pitkä nahkatrenssi ja sitten musta paita, mikä olikin aiemmin jo videolla. Tää näkyi, mutta juu. Aika sanotaanko ehkä rohkelikko asu tolleen niinku rustaan, mutta mä tykkään pukeutua vähän tälle erillä tavalla. Tai en mä nyt tiedä erillä tavalla, koska näitäkin pöksyjä tämmösiä on näkynyt jo aika paljon vaakatupassa. Mutta joo, lähdetäänpäs rustaa kohti.
No niin, nyt ollaan mistä mä kuvaan? Vaikka tästä. Nyt let's go ja lähdetään hakemaan Mirkkuli, eli Mira. Ja lähdetään sinne Rustaan. Montakohan kertaa tässä videossa mä oon sanonut, että lähdetään Rustaan. Varmaan miljoona, mutta joo, nyt lähdetään oikeasti. Mira saapuu sieltä. Uhu. Joo, täällä ollaan tosiaan menossa Palokkoon. Keli on mitä mainioin. Keli on erittäin huikea. Aivan siis älyttömän lämmin on ja nyt keskitytään ajamiseen ja Mira hoitaa nyt tämän kuvaussession. Kyllä. No niin Mira, mihin me ollaan tultu? Palokon Rustaa. Kyllä. Mä näytän teillekin, eli tuolla se häämöttää ja nyt me lähdetään kiertelemään Rustaa ja sitten me käydään myös muissa kaupoissa ja katsotaan mitä tästä tulee. Tää on mulle ja Miralle molemmille ihan uusi juttu. Tää kameralle puhuminen ja kamera edessä oleminen. Let's go! Täällä ollaan. Meillähän ei ole siis mitään semmoista mitä pitäisi ostaa, mutta tultiin katselemaan, että mitä kaikkea on. Tää on siis semmonen mikä on mun mielestä yllättävän aidon näköinen, siis toi tekokasvi. Tää on hieno. Tarvisin pähkinöitä, semmosen pistin kasvupähkinöitä. No sinne sais hyvin. Miten se aukeaa? Mä tiedän. Eiku tää on tämmönen... Sinne sais hyvin cashewpähkinöitä. Eikä oo kyllä edes paha hintainen. Joo. Mä siis rakastan kaikkia tämmösiä, mitä nää on. Tämmösiä. Mira tietää, meidän jääkaappi on siis täynnä ja just tämmösiä lokeroita ja tämmösiä ja kaikki kuiva-aineet, niin rakastan. Mä otan tän. Se on erittäin hyvä. Tän ei kyllä mahu ihan hirveästi, mutta... Kyllä sinne yksi pussi mahtuu hyvin. Joo. Ensimmäinen ostos. Mira, mä ois kyllä muuten teetä pystyisi juomaan hyvin. Kyllä. Mä oon melkein Miran pään kokoinen. On kyllä. Ihana tee. Ja tässä olisi teillä semmonen, siis tää, mihin te laitat sitä... Sushi soijakippo. Niin, aika kiva. On. Siis mä en tiedä, ootteko te semmosia, mutta siis mä rakastan ihmetellä kaikkea kauniita asioita. Ja sen takia mä tykkään niin paljon käydä täällä Rustassa. Häisitte ääni. En ole sanoa. Joo, ei tää kyllä helppoa tää kuvaaminen on julkisella paikalla, mutta ehkä tää tästä onnistuu vielä. Siis mä oon pitkään halunnut tämmöstä. Mut tulisiko tämmöstä lopulta edes käytettyä ikinä? Alkuun ehkä. Sitten se jää jonnekin sängyn alle piiloon. Tai oikeastaan kaapin perukoille. Eikä sitä tuu koskaan enää käytettyä. Musta noin siniset käytetään. Niin on. Mä oon jotenkin tosi söpöt. Ja noin siniset kans. Mietin, kun Aarolla oli mun miehellä, niin hän mietti sandaaleita, mutta en tiedä, onko nää nyt sitten ihan häntä varten, mutta olis kyllä tosi söpöt. Kokeilepa jalkaan, kun sulla. Omaanpas tästä. Tämmöset. Nämä on kyllä tosi söpön väriset, mutta nämä on ehkä vähän tämmöset kovan tuntuiset jalassa. Ei ehkä.
tästä tulee nyt semmonen minkälainen tulee, että vailen täällä sen verran mitä uskallan. Näytäpäs mitkä sä löysit. Täältä löytyi tämmönen ruskea toppi, Aivan ihana. valkoinen toppi, Todella ihana. musta toppi Aivan ihana. ja hame popei. Hörhelö, hame. Kyllä erittäin hyviä löytöjä. Me jatketaan vielä etsintöä. Nyt on laakerissakin käyty ja tunnelmat tähän videon kuvaamiseen on kyllä nyt semmoiset, että ei ole oikein luontevaa vielä. Et sen huomaa kyllä, että kun tuolla julkisesti pyörii ja hyörii, niin ei oikein silleen niin uskalla kuvata. Ja pakko kyllä nostaa hattua kaikille, jotka niinku YouTube-videoita tekee ja kuvaa ihan ilman mitään niinku ongelmaa julkisesti, niin on kyllä hankala homma itselleni vielä. Mutta joo, me lähdetään käymään vielä tuossa Kärkkäisellä ja ehkä vielä Kirppiksellä. Katsotaan, että mikä fiilis vielä on. Mira tosiaan löysi 3 toppia, 1 hameen ja sit rustasta, no näitte sen purkin. Mä en ole löytänyt mitään muuta kuin vasta limsan, mutta ei sitä aina löydäkään. Mutta joo, nyt me suunnataan kohti Kärkkäistä. Tää olisi kyllä niin kiva, teekö tuohon laittaa vähän hedelmiä. No joo, kakku tää. No Mira tietää, meillä on semmonen peikolehti. Mä haluaisin pistää sen. Oi, se olisi hieno. Niin ois. Mutta jotain tän tyyppistä. Ehkä tää väri on vähän liian Mun vihreä. mielestä se sopisi. Tuo on vähän semmoista. Mulla on joku ruskea tyynykään, mä katsotaan sitä. En mä tiedä, Kaikkea ruskeat. Oi. Tää on ihana pehmeä. Aika hauska. On tämmönen pytty. Jep. Jotenkin tääkin on sopiva. Tää on tämmönen Mä ihan... ajattelin, että toi olisi ollut iso. Niin, mutta ei oo. Nyt on ehkä ruskeata tarpeeksi. Niin tää on Paitsi sun kotona. asunki on vähän rusehtava. Seuraavaksi Kärkkään. Nyt lähtee niinku ihan käsistä Miralla. Tämmöstä löytyy Retkeilyhousut. Kyllä, meidän pitää lähteä retkeilemään seuraavaksi. Siitäkin kuulet tehdä sitä video. Vai mitä? Kyllä. Joo, Miralla on nyt käynnissä tommonen niinku ruskea ja sininen vaihe. Että se rakastaa kaikkia ruskeata ja sinistä, niin nyt hän testaa. Katsotaan, mitä tästä tulee. Kyllä, näytäpäs sitten videollekin. Ne oli liian pienet. Ei ollut hyvät. Ei jatkoa. Siis tää on niinku ihan selkeästi kaupunkilaista kyllä vasta. Vai mitä, Mira? Kyllä kuule kun maalle lähtee, niin on ihan oikea vasta, mutta tää on ihan selkeästi kaupunkilaista vasta. No niin, nyt on Kärkkäiseltä selvitty ja mitä matkaan lähti mukaan, niin tämmöinen pumppupullo lasinen. Ja se mitä mä aion tälle tehdä, niin mä laitan tänne siis semmoista vadelmasiirappia. Mutta tää video alkaisi olla ja kuulkaas tässä. Kiitos kun katsoit ja katsotaan tuleeko vielä lisää. En osaa sanoa jääkö tää tähän yhteen videoon vai ei. Kyllä mä uskon, että mä jossain vaiheen innostun tekemään lisää ja katsotaan. Kyllä tää on yllättävän vaikeeta. Yllättävän vaikeeta. Mä oon sanonut sen monta kertaa, mutta mitäpä sitä valehtelemaan asiaa. Mutta joo, kiitos kun olit mukana. Tilaa kanava ja tykkää ja kaikkea mitä tässä kuuluu sanoa ja nähdään taas seuraavaan. Moi moi!